F-liigan runkosarja huipentui upealla tavalla, kun päätöskierroksella kolmella joukkueella oli mahdollisuus runkosarjan voittoon ja neljän parhaan sijoitukset olivat auki. Black Boxissa pelattiin iso ottelu Klassikin ja KRP:n välillä, jossa vieraat karkasivat parissa kymmenessä sekunnissa 2-1 johdosta 4-1 johtoon. Ensin onnistui Juuso Ahola tällä upealla laukauksella ja perään Mikko Laakso hieman onnellakin. Klassik käytti erän loppuun oman parinkymmenen sekunnin tehohetkensä, kun ensin Sami Johansson ja perään Emeli Salin kavensivat ottelun 3-4. KRP:n johto kesti kuitenkin loppuun saakka ja se pääsi tuulettamaan runkosarjan voittoa TPS:n hävitessä oman kamppailunsa Oilersille. Jännitystä riitti myös sarjataulukon toisessa päässä. Jymy säilytti sarjapaikkansa kuromalla FPC Turkua vastaan 2-5 tappioasemasta tasoihin. Niko Arttu Perälä lapioi 32 sekuntia ennen summeria tarvittavan pisteeseen oikeuttavan maalin ja ilo oli ylimmillään, kun 60 minuuttia täyttyi. Sarjataulukko muotoutui lopulta tällaiseksi. Puolivälierävalinnat menivät runkosarjasijoitusten mukaan. KRP Ols, TPS Indians, Happe SPV ja Classic Oilers. Jymy säilytti sarjapaikkansa, Eräviikingit ja FPC Turku lähtevät karsimaan. Seuraavaksi siirrytään puolivälierä-ennakoiden pariin. KRP valitsi vastustajakseen Olssin. Päävalmentajat Janne Kainulainen ja Harri Naumanen antoivat omat näkemyksensä siitä, millainen sarja on edessä ja millä keinoin he pyrkivät sitä niminsä viemään. Kyllä meidän pitää saada kaveri vahva pallollinen peli. Peli jotenkin tilkittyä, että on kyllä mahtavaa digitakaa OLS pelaa, että niin pitää puolustaa se onnistua ja sitten taas sitten oma vahva hyökkäys pelaaminen, niin kaveri ei vahvimmillaan ole omassa päässä. Me halutaan vähän niin kuin kaikkiakin vastaan, niin hyökätä kuitenkin, että enemmän kuin puolustaa aina, että halutaan hyökkäämällä voittaa pelejä ja mestaruuksia. Se on niin kuin semmoinen iso kuva kuitenkin, että ihan sama homma tässä sarjassa. Sanoisin, että niin kyllä meillä täytyy pallohallinta olla myöskin sillä lähemmäs 50 pinnaa tai enemmänkin siinä peleissä, että niin. Että ei uuta liikaa sitten omissa pyörimään. Se on ollut välillä vähän myrkkyä meille. Niin se on selkeä juttu, mikä pelin kuvaan osalta. Toisessa parissa TPS:n ja Indiansin välillä turkulaisten päävalmentaja Santeri Raatarilla näkee lähtökohdat näin. Kaikki lajia seuraavat varmasti tietää, että Indians tykkää sitä palloa paljon itsellään pitää. Ja meidän kannalta tietysti yksi paikka, missä pitää onnistua, on sitten sabotoiminen, ja me ollaan nyt siihen mietitty vähän keinoja, että miten me pystyttäisiin luomaan sellaisia tilanteita, että he joutuisivat vähän heille ehkä epämieluisiin paikkoihin, ja kyllä me uskotaan, että meillä se niinku iso vahvuus suhteessa heihin on se, että meillä on todella kaksikamppailuvoimainen joukkue, ja kun me saadaan sitä peliä mahdollisesti vähän virtaa ja semmoiseen enemmänkin, että päästään niin kuin iholle ja ollaan siinä niin kuin isoja ja ilkeitä, niin silloin uskotaan, että se meidän laari sieltä vahvasti tulee. Indiansin Antti Vartiainen linjasi puolestaan seuraavasti. Mun mielestä meidän pitää olla se joukko, joka vie pallollisesti niitä pelejä. Että meidän pitää pystyä pelaamaan laadukasta pallollista peliä ja laittaa TPS-vaikeuksiin heidän puolustuspäässä. Että pitää olla kokonaisvaltaisesti hyvä ymmärrys, että millainen hetki pelissä on menossa ja viedä läpi pelejä fiksusti ja laadukkaasti. Väli-Suomen väännössä Happen ja SPV:n kamppailussa päävalmentajan Tero Kotilaisen ja Jori Isomäen ajatukset olivat pudotuspelien aattona seuraavanlaiset. No varmasti tulee kaikki pelit olemaan tiukkoja taistelupelejä, että vastustaja varmasti niin kuin repii ja raastaa, että meidän pitää myöskin niin kuin pystyä niin kuin kamppailemaan ja taistelemaan yhtä lailla niin kuin kaikista kaksinkamppailuista, mutta me halutaan ehdottomasti niin kuin mielellään niin kuin viedä sitä peliä pallolla, että sen suuntaista kuvaa siihen peliin halutaan. Ja sitten tietenkin
yksittäiset erilaiset erikoistilanteet niin varmasti näyttelee jonkinlaista roolia ottelusarjassa. Se on ihan selvää, että mulla nousee kaksi asiaa siinä ensimmäisenä esille, ja maalinteon tehokkuus, eli maalipaikat pitää käyttää todella tehokkaasti hyväksi, ja toinen on maalivahtipeli, eli ne kaksi asiaa mun mielestä ratkaisee ton sarjan. Kyllähän me halutaan tästä sarjasta urheilijoiden tuota sarja, eli kyllä me halutaan siitä aika fyysinen sarja, ja siihen me pyritään. Viimeisessä parissa ovat Classic ja Oilers. Tässä Juha Kivilehdon ajatukset sarjan alla. Erikoistilanne pelaaminen pitää olla parempaa kuin vastustajalla. Kyllä meidän pitää siitä niin kuin pitää huoli, että kaveri ei pääse iskeen vastaan. Totta kai peli saa virrata, mutta se, että se pitää olla niin kuin kontrolloitua, hallittua se virtaus, että mitä enemmän se on sellaista niin kuin järjestäytyneen hyökkäyksen pelaamista puoli ja toisin, niin se on, näen, että se on meidän etu. Näin puolestaan pohtii tulevasta Oilersin Aleksi Lammi. Joo, kyllä mä koen, että meidän puolustuspelaamista ja maalivahtipelaamista mitataan nyt ennen kaikkea puolivälierissä. Se on semmoinen osa-alue, mitä me parannettiin tuohon runkosarjan loppuun, mutta nyt koen, että se joutuu tässä kohtaa todelliseen mittariin. Ja mä toivon, että siellä kentällä nähdään vauhtia, mutta siellä pitää näkyä myös kontrolloidumpia vaiheita pallon kanssa meidän osalta, että vauhtia vaarallisia tilanteita ja sitten taas toisaalta vähän seesteisempiä hetkiä. Et ollaan valmiita siihen, mitä peli kutsuu, ja koen, että ollaan tässä viime aikoina ihan hyvin osattu reagoida vastustajia ja tunnistettu tilanteita, niin me ollaan kyllä valmiita kaikkiin. Kevytolon haastekisan merkeissä matkattiin tällä kertaa Lahteen. Mennään katsomaan, mitä siellä kävi. Tänään ollaan Lahdessa LASPin Tiitus Salokankaan kanssa vähän kevytolon haastekisailemassa, ja panokset ovat tutut. Jos minä voitan, Tiitus joutuu tekemään jutipumpun, pelasi tai ei, koska hän on tällä hetkellä loukkaantunut. Ja mikäli Tiitus voittaa, niin minulle kolme sanaa. Tai sanontaa, että Zidane on ensimmäinen, Kinnas toinen ja Bulldog kolmas, eli näillä panoksilla lähdetään. Melkein maistoin jo kevytolon maukkaan maun suussani, mutta lopulta Tiitus vei pullon hyppysistäni tavalla, jota entisenä Heartbreakers-kapteenina häpeän. Mä häpeän.